Hey, what's up, guys? It's Darius here. Yeah. Moi. Tapahtui hussaa vähän hassusti sattui. GoPro se ei ollut akkua kyllä siihen kohtaan, kun tää tapahtui, mutta mä otin tuossa DHLn montuilla. Itse asiassa Smoto-Enska video soi just sieltä. Niin, mun viime, tai siis Smoto-Enska video soi itse asiassa siellä. Niin itse asiassa mun mielestä siinkin videossa mä hyppäsin just sit semmoset yhden kiven ylitte. Mä oon hyppinyt sit monesti. Mut nyt tossa sit eilen, niin hyppäsin siitä. Ländäsin ihan ok. Sit yhtäkkiä mä osuin vissiin jokin kiveä tai jotain, niin eturengas lähti yhtäkkiä auta. Mä sit lensin aika mukavasti tosta stongan ylitte ja se sattui ihan kivasti ja mua on nyt jalka ihan paskana vittu, ei se on murtunut, mutta pitää vinkuttaa, että mä pystyn liikkumaan, jos sattuu ihan helvetisti. Niinku mekin aika itkettää, kun joutuu kävelemään. Ja tää saattaa olla nyt Hussen niinku vikat hetket, koska tää otti aika pahasti vahinkoa. Mä näytän sen teille ihan just nyt. Totta aika vitusti vahinkoa, musta tuntuu, että tää menee lunastukseen, mä en sit tiiä. Juu, eikäs nyt tästä kun katsotte, niin näyttää aika ehjältä, joo, lokarit on kunnossa, katteet on, joo, okei, no, mennäänpäs tänne. Katsotaan hieman lähempää. Oho, mikä se siellä on? Teepala. Ylempi teepala on halki. Halkeama menee tonne. Mikä tähän? Mutterin tässä keskellä, mä muistan mikä pitää teepaa paikallaan. Mä en tiedä kyllä saaks mä tätä kameraa, no en kyllä saa. Mutta siis toi, se jatkuu tonne ihan alas asti, niinku toi halkeama. Se jatkuu tänne teepaan alle, jatkuu about samaan kohtiin tonne alle. Mulla on kello ihan vinos. Nyt tossa näkyy, annan se laittaa fokussiiveen. Niin, tässä nyt näkyy, että lokari ja maski kattoo tähän mua päin, mutta eturengas kattoo tänne vinoon. Maski on näin, tai lokari menee tossa toi kärki noin. Sitten rengas menee tänne näin. Oi hauskaa ja himaa, kun vittu stongaa pidi ihan vinossa, että tää meni suoraan. Joo. Oli saatana, kun se tuu kävelää. Vittu taperäisestä. No, tästä nyt aika selvästi näkee, mitä tässä on tapahtunut. Tässä on lippa haukes. Vittu just eilen asensin uudet takaviukut. No onneksi ne ei hajonnut, tossa on vähän paskaa, mut se ei vissiin hajonnut. Tai kyllä se toimii. Mut joo, niin tää Husse kyllä nojaa nyt tässä vähän paskasti. Mua ei jalkaa, niin mä en voi esitellä tätä niin hyvin. Täältä itse saan ehkä zoomattua, kyllä, että näkyy. Kunhan mä saan vielä fokussin kehiin, missä vitussa se Husse nyt on siellä. Anteeksi, tää heiluu ihan helvetisti, mutta jos tää on tuossa fokussa, oo siis oi. Vielä vähän. No. Vittu melkein. Joo, no tästä ei itse asiassa näe, mut siis syöri. No ehkä sitä vähän näkee. Syöri tosiaan väänty vasemman puolemman. Saisinko mä sitä edestä näytetty? Oi vittu! Sattuu kyllä ihan helvetisti. Niin joo, tää on vähän niinku vähän irti tää mun kytkin. Se on ihan paskana. Sitten tää ryyppyvajeri, niin tää halkes tästä. Tai tää ryypy vipun pideke, niin se halkes. Tää grippi tuli vähän tommosta. No, se ei nyt tähän näkyy. Mut joo, siihen tuli tommoset kivat jäljet. Saisinko mä mitenkään näytettyä sitä syöriä? En mä kyllä sitä saa nyt näytettyä täältä, mut syöri väänty keulaan vinossa. No, noi paskana, noi vivut tosta. Eipä sit siinä oikeastaan muutuu. No joo, naarmu etukatteeseen tänne vasemmalle puolelle, mutta muuten tää sitten on aika lailla ehjä.
Vissi Stonga ehkä ihan vähän vääntö, ei kyllä kovin huomattavasti, mutta eniten mua tässä vituttaa tämä haukeama. Vituttaa, itse asiassa eniten mua vituttaa tässä, että mä en saanut sitä videoa. Mä ei ollut GoPros hakkuun, niin ei voinut kuvaa sitä. Mutta joo. Ai vittu, kun sattuu. Ai. On vaikeet kyllä kävelää nyt. Miksi ei tää fokussa on nyt? Ei haloo. Nyt on fokussissa vielä. Niin, mä haluan vielä puhua nyt A2-sista sen verran nyt. No, jos tää nyt menee lunastukseen, jos ne korjaa ihan samoin, mä pistän tosiaan tän kohta pois myyntiin. Ellei se nyt menee lunastukseen. Musta vähän tuntuu, että se menee, koska tossa on toi T-paat ja nää rikki. Mä ostan sit niillä rahoilla A2-sen nyt. Mä en tiedä, saaks me hommattua korttia tänä vuonna. En tiedä vielä. Jos saan, niin no, se on mahtava. Jos ei, niin sitten mä teen ajoen enskaa. Tässä on nyt mettää riittää. Tuolla taustalla näkyy vähän, mutta joo, niin kyllä tämä mettää riittää. Mä ajoen sitten vähän enskaa, saatte video siitä, mutta joo, vähän kyllä ketuttaa tää hussa. Enemmän mua ketuttaa, että mä en saanut videolle se ja sitten mun sattuu jalkaa. Mun on niinku kello nyt joku 5 aamu. Mulla olisi 9-10 alkaa ajotunti. Mä en tiedä, ajaks mä täällä sinne vai saaks mä kyydin faijaa tai jotain, mutta toivottavasti saan, koska toi sattuu aika paljon, kun mä nousen tohon kyytiin. Jalka on kyllä aika kipeä, mutta joo. Halusin nyt updatea teitä, että tosiaan ei tuu video, mitään uutta, no mua vanhaa materiaalia, mitä mä oon kuvannut tässä, mitä mä en oo vaan tehnyt, editoinut vielä. Että mä teen niistä videoa, mutta muuten ei nyt ole tuossa mitään videohetkeä, ellei mä saa esim. Vaikka just tyttöystävän pyörää lainattua, mutta kuvattu jotain motovlogia, mutta muuten ei nyt tuu sitten niin paljon ainakaan videoa. Kunnes ainakin sit sen mä teen, kun mä hommaan A2-pyörän, niin mä teen sen paljastusvideon, ja, mutta joo, ei pitäisi muuta, mä meen vinkutan takas sisään vittu. Mä oon täällä autokatoksessa ja mä meen takas vittu potilaan, tai mikä? Voi mä oon potilaan, mitä helvettiä mä sanon. Mä meen takas nyt lepäilemään. Juu, moro. Hey, what's up guys? It's Scary.